Heinolan kuvataiteilijat ry täyttää tänä vuonna kunnioitettavat 40 vuotta. Vuoden teemana on ollut viedä taidetta paikkoihin ja yleisölle, jotka eivät yleensä pääse taiteesta nauttimaan. Sen vuoksi alkuvuodesta viimme jäsenistymme teoksia esille Heinolan vanhainkoteihin ja syksyllä valloitamme terveyskeskuksen. Nyt paljastettava katutaideteos Blues Apilapellossa on linjassa vuoden teemamme kanssa. Haaste vaikutti aluksi suurelta toteuttaa, mutta yhdistyksemme aktiiviset jäsenet osoittivat voimansa ja saimme maalauksen valmiiksi 2 viikossa. Suurkiitokset kaikille teille, jotka osallistuitte katutaideteoksen toteuttamiseen. Ensinnäkin Väri- ja tapettiliike, joka sponsoroi meille maaleja ja pensseleitä. Kaikki yhdistyksen jäsenet, jotka osallistuitte maalaamiseen, sekä Osmo Eskola. Eveliina Pirhoselle kiitokset taiteellisesta johtamisesta. Saija Jäppiselle ja kulttuuritoimistolle kiitos organisointiavusta ja sponsoroinnista. Sekä Musiikin ystävät ry:lle, Kameraseuralle ja Hannu Knuutilalle kiitokset tämän tapahtuman toteuttamisesta. Toivomme maalauksen tuovan iloa ja virkistystä heinolalaisille ja muistuttavan kaikkia yhdessä tekemisen ja taiteen voimasta. Ja nyt sitten puheenvuoro Saijalle. Oikein hyvää päivää minunkin puolesta. Mun kohdalla voin sanoa sen verran, että taas täällä sillan alla samassa paikassa. Aloitin 20 vuotta sitten nuoriso-ohjaajana tuolla Heinolan kaupungilla ja silloin kerättiin Heinolan grafiittipojista tällainen kesätyöporukka ja keksittiin heille tämmöinen maalausprojekti ja otin yhteyttä Felix Pirhoseen, joka lähti sitten tätä taiteellista toteutusta tekemään ja pojat sitten hoitivat maalauksen tähän sillan alle. Se on mennyt 20 vuodessa vähän huonoon kuntoon, mutta nyt sitten kuvataiteilijoiden juhlavuosi ja idea siitä, että laitetaan maalaus kuntoon, pelasti sen taas kaupunkilaisille ja saatiin ympäristötaideteos sitten aikaiseksi. Sen verran pitää grafiittipojista sanoa, että muun muassa Kyösti Pärkinö oli maalaamassa tätä alkuperäistä teosta ja hän on nyt Kuvataideakatemia käynyt ja pitää Helsingissä näyttelyitä ja on päässyt tällä saralla ihan kyllä niin kuin huipulle ja pitkälle. Kiitos Eveliina Pirhonen ja kiitos kuvataiteilijat ja sen verran täytyy vielä, mä haluan henkilökohtaisesti luovuttaa tämmöisen niin kuin työn palkinnon tässä samassa tilaisuudessa. Ja sillan alla kun ollaan, niin pullo sopii siihen oikein hyvin sitten, niin Eveliina Pirhoselle, jolla on ollut tämmöinen tiukka rutistus, että hän on, sen lisäksi hän on töissä, niin hän on tehnyt Honkahudan Pekan runokirjaa kuvitusta ja hän on maalannut meidän hauskaa teatteri-iltaa näyttelyyn tuonne museolle ja sen lisäksi hän on ollut täällä sillan alla vielä, että kiitoksia työsankarille. Ja seuraavaksi puhuu sitten itse Eveliina. Niin. Tämä projekti alkoi tammikuussa 2015 puhelinsoitoilla ja tekstiviesteillä. Heinolan kuvataiteilijat ottivat yhteyttä ja kysyivät, voisinko lähteä mukaan. Helmikuu mietintää, kannattaako tehdä, ja samalla jo identointia työstä. 27.3. varmistus, ensitreffit sillan alla. Päätös. Työ tehdään, pysyy sitten minkäänkaan tahansa. Huhtikuu, raappausputsaus ja uudelleen raappausputsaus. 4.5. luonnoksen esittely kuvataiteilijoille ja hyväksyntä. 11.–22.5. 2 viikon työrupeama. R-viivojen vetoa, maalausneuvontaa ja maalausta. Porukka viikolla päivisin töissä, minä iltaisin ja viikonloppuisin. Ideana oli säilyttää vanhaa alkuperäistä maalausta ja lisätä vähän uutta.
Alkuperäissävyjä ei käytetty, vaan otettiin suoraan ulkovärikartasta. Porukan olisi helpompi hakea valmis sävyt, kun itse olin päivisin töissä. Työn alkuperäinen nimi on Tuusia Apilapellossa. Kuvahan on kuin lentokoneesta ylhäältä katsottuna peltotilkkualue puna-apiloineen. Siihen lisäsin nuottivirran. Kirjaston torvilamput tulivat kuin ohimennen mukaan. Istuskellessani kirjaston yläkerrassa satuin katsomaan ikkunasta ulos. Minkä aha-elämys tulikaan. Lamput saivat aikoinaan niin paljon iloa ja närkästystä aikaiseksi, että ne oli pakko ottaa mukaan. Ja ne myös muistuttavat torvisoittimia humoristisella tavalla. Lisäksi halusin, että työn nimi näkyy osana työtä, nyt lyhennettynä Blues Apilapellossa. Musiikki virtaa läpi Heinolan. Työskentelyä helpotti, kun sattumalta löysin isän vanhat negatiivit filmit kuvista, jotka sitten kehitytin. Kuvat on otettu juuri valmistuneesta maalauksesta vuonna 1996. Toivon mukaan nyt valmistunutta työtä ei sotketa. Omasta puolestani kiitän kaikkia kylmässä kangistuneita maalareita. Oli ilo työskennellä kanssanne. Kiitos. Nyt Osmo ja Sampatja! Kiitos Osmolle, joka otti tämän maalauksen ihan sydämelleen. Ja sitten seuraavana vuorossa olisi Hannu Knuutila, trupaduuri Hannu Knuutila, joka esittää ilmeisestikin promenaadikappaleen. Kerran promenaadille mä lähdin torilta, tuota pikaa olin rantapuistossa. Kuulin sillan alla, kuva on niin komea, päätin innoissani sitä kautta kulkea. Sitten tulin kasinolle ja otin. Tämä kohta tuli nyt hyvin ja tästä jatkuu laulu. Siellä kasino ja tyyrpuri mua odotti, tiesin kohta tänne laivakin jo saapuisi. Päivä paistoi, linnut lauloi, vesi lorisi, uimareiden alla kun ne siellä porskutti. Mutta yksi täällä äkki herätyksen saa, kun Heinolan uni kekokastetaan. Matka jatkui, näkyi tähtisilta kaukana, suuntasin kohti Ashanin taloa. Siellä ukkeli mua ikkunasta kurkisti, tiesin, että se mulle vähän hymyili. Maaherran puistossa, Uuno Airosovussa, toinen saa vappuna valkolakkinsa. Museolla pihassaan on tyttönen, ihme kyllä joku unohti pukea sen. Kesäteatterista kuuluu naurun remakka, farssia on niin hauska katsella. Kristallit kimaltelee salissa, joka kaiken kaikkiaan on upea. Sitten jätän VPK:n ja museon, määränpäänä mulla lintutalo on. Siellä monet linnut luonto jälleen hoidetaan. Papukaija sanoi mulle, että terve vaan. Vesitorniin katselen ja ajattelen, kuinka hirveän paljon vettä mahtuu sisään sen. Harjulle mä kävelen ja nuuhkaisen, onko vohveli jo valmis, sitä tiedä en. Harjupaviljongissa on kuhina, kaikki tahtoo siellä kahviakin nauttia. Vappuna musiikki siellä soi, kuohupullot poksahtelee kevät ohoi. Siltasaaripääte.promenaadin on, sinne kuljen ja katson kymen kalvohon. Siellä kesäkeidas Heinolan mua odottaa,
Kantolan kanavalla tavataan. Siellä kesäkeina Seinolan mua odottaa. Kantolan kanavalla avataan. Tässäpä tämä oli. Kiitokset kaikille osallistuneille. Ja nyt sitten siirrymme Café Kailakseen kahvikupin ääneen. Kiitoksia.